Joo, päivä. Katsotaanpa tässä ensimmäisenä, minä näytän nämä jasun kuitusimmasaksi. Että nämä on ehdoton homma niin kuitusimman leikkuussa. Eli sillä kun napsittaa siimo, niin se niinku ihan niinku vetelis tuota voita, niin ja se tekee niinku tasaisen jäljen, että se ei jätä semmoses röpeilössä sitä. Ja näitä ei kannata sitten lattialle polttaa. Ne on keraamiset nämä kuitusimmosaksit ja ne on ehdoton homma tulla kalassa olla mukana, että itse en tykkää ainakaan millä puukolla nyhdetä tai tavallisella saksilla, että se on melko hiasta touhua. Ja sitten se jää semmoisessa ihme röpeilössä sitä käreistä, että Mutta tässä mulla nyt on Spintube 4-way. Ja joku kysyy, että voitko näyttää, että miten tämä laitetaan. Niin. Eli siinä on siima mulla. Ja näihin spintuppeihin, kaikkiin 4-wayihin, sun muihinkin näihin pienemmille, mitkä jalokalollekin tarkoitettu, niin näihinhän saa semmosia omia perukkeita. Mutta jalokaloja kun kalastaa, niin kannattaa suoraan siiman laittaa. Sitten, eli siitä käreistä nyt, niin ensin lähettää se työntä pujottamaan se siima tuosta rungon läpi. Eli se menee siitä piästä sisään se siima reiästä. Ja sitten tällä persissähän on peräpuolella niin koukku. Laitan koukku pöydälle ja sieltä se tullut sitten putkesta se siima kohta niin esille, kunhan se tuosta pujotetta. Nyt se siima tuli tuolta läpi. Viehemmännö sinne odottelemaan. Ja tähän sitten te otetaan se koukku nytte. Ja tähän tehdään sitten koukku, niin solomittaa se tuohon koukkuun. Ja minä tiedän aina palomari solomu, joka on niinku pommin varma solomu, että se ei kyllä petää. Ensin minä laitan siiman niinku kaksin kerroin. Sitten minä otin tuohon solomu. Mutta en kiristä sitä ihan tiukalle. Sitten tuosta lenkistä, niin mikä siihen tullut, niin no kylläpä se nyt. Tuosta pujotetaan tuo koukku läpi. Ja sitten kiristettä. Ja loppupätkä tuos pätkä sitten tuosta niin kuitusimmasaksilla pois. Ja nyt se koukku sitten laitetaan tuonne putkeen takaisin. Siinäpä se nyt on. Sitten foorumeen siimon päässä ja tosiaan kun kalaa ottaa, niin tämä lähtee tämä viehe tuonne siimoon pitkin karkkuun ja kala on tuossa koukussa kiinni ja se ei pääse kalaa kamppeamaan tähän vieheeseen tai vahingoittamaan tätä mitenkään muutenkaan. Varsin kahaakin, niin isompikin haavelle tarkoitettu pintupensi lähtee karkkuun siimoon pitkin ja pelkkä koukku jää haaven suuhun. Mullakin se mikä se ison kirjolohi, minkä saan siltä merikarvilta sitä kisasta, niin se on koukku. Se lohen niin syvällä suussa ja loppuosa vieheistä on tuolla siimassa. Ja se karkku. Mitkä semmonen. Mutta siinä on ollut tosiaan, miten se laitetaan tähän. Tuon kummasempi operaatio se ei oo. Sitten vaan kalastelemaan. Mutta ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.